Niin. Hyvät kuulijat, nyt saimme juuri kuulla sotilaallisen, jos sotilaallisen viileästi sanoa, maaliosaston kokemukset. Minä tulen nyt kertomaan hyökkääjän näkökulmasta. Niin kuin Ville kertoi, niin tämä alkoi Teheranissa. Stalinin valtuuskunnassa oli Neuvostoliiton nuori marsalkka, ilmamarsalkka Golovanov, jolta Stalin kysyi Golovanovin muistelmien mukaan, pystyykö ADD, eli kaukotoiminta-ilmavoimat, pakottamaan Suomi erillisrauhaan. No, mitä Golovanov pystyy muuten vastaamaan, kun että kyllä, teemme sen. Ja runsaassa viikossa sitten kehitettiin esikäsky, Helsingin pommituskäsky. Tähän liittyy myös lisävoimien tuonnin estäminen Saksasta, siis lisäjoukkoja ja lisäkalustoa. Ja tästä syystä käskettiin pommittamaan myös Suomenlahden ja Pohjanlahden rannikko satamakaupunkia. Ja ADD siirtyi heti Luoteis-Venäjälle. Ja tässä tuli ensimmäinen ongelma, koska nämä uudet tukikohdat sijaitsivat vasta vapautetulla saksalaiset miehitykset vapautetulla alueella, ei ollut valmiita tukikohtia, oli kapeita, lyhyitä kiitoratoja. Majoitus oli ja huoltotiloja ei ollut, logistiikka ei ollut hoidettu, navigointi, niin kuin Ville sanoi, Suomenlahti on vaikea navigointiala ja säätila hyvin haasteellinen. Pari sanaa ADD:stä. Se oli hyvin lineaarinen, matemaattinen organisaatio, ylätasolla esikunta, sitten seuraava taso on lentoarmeijakuntataso, niitä oli 8. Jokaisessa lentoarmeijakunnassa oli 2 lentodivisioona, joka lentodivisioonassa oli taas 2 lentorykmenttiä. Yhteensä noin 1000 pommikonetta. Tätä tutkimusta varten olen lukenut ADD:n sotapäiväkirjoja. Ne on digitoitu, löytyy venäläisestä, siis puolustusministeriön keskusarkiston nettisivulta. Se, mitä ei löydy, on tämä ylätaso, eli ADD:n esikunna saadut ja lähetetyt tiedotteet, mutta kaikki sen alapuolella olevat yhtymät, yksiköt, niiden sotapäiväkirjoja löytyy. Olen lukenut noin 50 sotapäiväkirjaa. Ja tässä on kuva muutamasta sotapäiväkirjasta. Taiteelliset kirjanpitäjät on laatinut kauniita kansilehtiä. Vasemmalla on amerikkalainen B-25 pommikone ja sitten keskellä LI-5 eli lisenssirakennettu DC-3. Niistä vähän tarkemmin Iljushin 4, se oli pääkone, noin 600 kappaletta. Ja sitten näitä amerikkalaisia, kun tämä IL-5 oli kylmä,
raskas lentää, ei minkäänlaista servoja, niin tätä kaikkia oli tässä amerikkalaisessa. Se oli lämmin, mukava lentää, hyvä aerodynamiikka. Kun lentäjä sanoi, kone ui hyvin. Vähän toista sataa kappaletta. Ja sitten näitä matkustaja DC-3:sta vähän väenpaolla tehty pommikone. 4 pommia oli ripustettu siipien keskisiiven alle. 250 kappaletta. Nämä kaikki kolme tyyppejä, amerikkalaisittain, englantilaisittain, ei ollut strategisia koneita. Ne oli taktisia koneita. Mutta venäläiset sanoivat sitten strategisiksi. Onneksi tämäkin oli yksi asia, mikä pelasti Suomeen. Venäläisillä oli parikymmentä nelimoottorisia isoja pommikoneita, mutta vain 20, jotka pystyivät kantamaan 5 tonnin pommeja, mikä on kuvassa. 2 sellaista 5 tonnin korttelipommeja on pudotettu Helsinkiin. Maalina on ollut käskettyjen maalien kaapelitehdas ja sitten VR-konepaja, mutta nämä pommit eivät ole osuneet käskettyihin maaleihin. Sitten oli pieni määrä yöhävittäjä, rynnäkkökoneita, joiden tehtävä oli saartaa IT-tykkiasemat. Ja jos katsoo sitten kartasta, niin nämä Li 2, eli siis DC-3 pommikoneet, niiden tukikohta-alueet oli Leningradin seudulla. IL-4-koneet oli sitten tämä keskialueella Moskovan ja Leningradin välimaastossa, ja nämä isot koneet tulivat Moskovan takaa, PE-8. Li-2-koneet, siis Pietarin seudulta, pystyivät tekemään jopa 3 iskua saman yön aikana. IL-4 pystyi tekemään 2 iskua, ja Li-2 pystyi siis tekemään 3 iskua, Iljushin 4 2 iskua, ja P-2 teki vain 1 iskun. Se oli pitkä matka Moskovasta Helsinkiin. Pommituksen suunnittelusta vähän tarkemmin, siis valmiuskäsky 10. joulukuuta ja esikäsky ja maalikartta 15. joulukuuta. Keskitetty pommitus ja iskuajat oli annettu. Ensimmäinen isku puolen tunnin kuluessa piti kaikki koneet pommittaa. Kokeneimpia lentäjiä käskettiin liideriksi ja kontrolleriksi. Liider on jonon vetäjä, kärkikone, ja kontrolleri sitten suomalaiset häntäpään valvoja. Iskun aikana valaistaan maalia valopommeilla. Valopommien ne pudotetaan laskuvarjon varassa, ja palamisaika 4-5 minuuttia. Eli näitä piti jatkuvasti pudottaa, jotta tämä pommitusiskun aikana maali on valaistu. Ja sitten perässä valokuvataan, se on iso salama valopommi, joka välähtää. Ja viholliskentät saarretaan viholliskenttät ja IT-tukikohdat. Navigoinnista määrättiin reittikohdat, omat radiovalomajakat, vihollisen radioasemat, mutta ainakin Suomessa pistettiin radioasemat kiinni, että niistä ei ollut mitään apua.
lähestyminen Suomenlahden yllä rintamalinja kannaksella ei saatu ylittää, eikä Leningradia. Ja eksymistapauksessa piti löytää Suomenlahti ja siitä yrittää sitten suunnistaa. Radiohiljaisuus ennen pommitusta, varakenttistä, Suomen ilmapuolustuksesta ja lentokentistä annettiin tietoja. Yksi hyvin mielenkiintoinen asia on se, että 12. päivä joulukuuta yksi etukomennuskuntaa kuljettava kone eksyi sitten Suomen puolella kannakselle ja tuli alas Raivoa seudulla. Siitä saatiin 14 vankia. Luutnantti Strömberg kuulusteli vangit. Häntä jäi vaivaamaan loppuiäksi, että hän ei ehtinyt kysyä mitään Helsingistä, mutta sai tietää, että tehtävänä on pommittaa saksalaisten saartorengasta. Minä olen itse ollut tilaisuudessa keskustella Strömbergin kanssa, mutta nämä lentäjät eivät varmaan tienneet Helsingistä mitään 12. päivää. Tämän käskyn liitteenä oli Helsingin maalikartta, missä on piste, käskettyjä pistemaaleja, 59 numeroitua koodetta. Ne on ryhmitetty sotilaskohteita, laivastokohteita, teollisuuskohteita, rautatiekohteita ja sitten tämä infrastruktuurikohteita ja sitten viimeisenä hallituskohteita. Presidentin linna, valtioneuvoston linna, eduskunta, Suomen Pankki, postitalo, Lennätin asema, joka lienee tässä Helsingin puhelinyhdistys Korkeavuoren kadulla. Käskyn mukaan ensimmäinen pommitus piti suorittaa jo 17. joulukuuta. Perutettiin samana päivänä johtuen huonosta säästä ja käskettiin uusia pommituspäiviä melkein kaikki päivät, joka toinen päivä joulukuussa ja sekä myös tammikuussa. Mutta sää ei suosinut, oli lumipyryä, sumoa, pilvistä. Odotusaikana tutkittiin myös Turkua, Kotkaa, Tamperetta samalla tavalla. Järjestettiin sotapelejä, käytiin läpi miehistöjen kanssa pommituslennot startista laskuun. Todettiin, että sää on hyvin haasteellinen, viesti- ja valokuvauskoulutus oli puutteellinen ja niin kuin minä jo sanoin, tukikohdat oli primitiivisiä. Sotapäiväkirjassa luetaan esimerkiksi, että päästiin saunaan, että se oli niin poikkeuksellista, että se merkittiin sotapäiväkirjaan. Ja lentorykmentin lääkäri valitti, että täytyy lentäjille antaa vähän parempaa muonaa, jotta ne olisivat taistelukunnossa. ADD hyökkäsi harvalla jonolla 1-2 konetta minuutissa. Eräät IT-veteraaneet ovat sanoneet, että olisivat pystyneet ampumaan, pudottamaan jokaisen koneen. Mutta se ei ollut tarkoitus. Ammuttiin sulkutulta. Haluttiin, että eivät pääse pommittamaan. Mutta tässä on nyt kuvassa erään rykmentin hyökkäysjono. Alussa on tämä kärkikone, valaisukone, säätiedotuskone ja sitten tulee nämä eskadrillit, laivueet peräkkäin. Sama juttu, valaisukone kärjessä ja sitten kontrolleri ja viimeisenä sitten koko rykmentin valokuvauskontrolleri. Helsingin pommitus, tässä on poimittu
poimittu sotapäiväkirjoissa. Aika hyvin on kaikki yksiköt pommitettu saman aikaan, eli 19.30-20. Sitten tämä toinen pommitus, se on venynyt. Eräät yksiköt on joutunut sitten peruuttamaan, koska omat tukikohdat ovat olleet pilvien peitossa, sitten siirtymään varatukikohtiin. Suhteellisen pieniä tappioita, kun tämä nyt oli yöpommitusrykmentti tai yhtymä, ja kun IT-tehtävänä ei ollut pudottaa koneita. Näitä isoja koneita, niitä seurataan jokaisen yksilön kohdalla. Vasemmalla alakuvassa on tämä käsketty pommitusmuoto ja alhaalla, miten tämä yksikkö hajantui. Ja nämä isot pommikoneet tulevat eri suunnista, kunhan vaan ovat löytäneet sitten, että missä Helsinki nyt sijaitsee. Ja myös tämä aika ja korkeusporrastus ei onnistunut niin kuin oli käsketty. Ja muutamia otteita sotapäiväkirjoissa. Tässä on kerrotaan, miten on maalle on ollut hyvin valaistu, on pystytty tekemään täydetty pommitus ja niin edelleen. Monta valopommia leijumassa, mutta esimerkiksi toinen isku on huonosti valmisteltu. Ja kun paluulennolla, jos on joutunut sitten varatukikohtiin, niin niissä ei ollut mitään valmiutta sitten toista iskua varten. Siellä ei ole polttoainetta, eikä pommeja, eikä muuta. Huono radiokuri. Ja sitten tässä selvästi havaitsevat nämä IT-sulkut oli. Tämä 6AK on tämä jälkimmäinen ranskalainen viiva. Tuliasemat kehinä. Saarissa ulompana yksi patterikehä, sisäkehässä ja kaupungin kehässä on havaittu niin ja niin monta tulipistettä. Ja kehät muodostavat puolipallon keskikaupungin yllä. Tämä on aika hyvin havaittu. Kotkan pommituksessa Ville mainitsi. Tässä todetaan esimerkiksi, tähtäys ei täysin onnistunut. Useita pommeja pudotettiin ennen maalia tai maalin jälkeen, putosivat mereen. Kroostatissa, siis varakentällä, huono järjestys, ei odotusaluetta eikä radioyhteyttä. Ja niinpä kaksi konetta törmäsi yhteen ja tuhoutui. Tämä toinen Helsingin pommitus, niin kuin kuulimme, se oli heikompi johtuen sääolosuhteista. Eli tässä esimerkiksi ensimmäinen armeijakunta lähetti vain säätiedustelukoneen ja peruutettiin sen yhtymän osalta. Mutta valmius pommittaa Helsinkiä, Turku ja Kotkaa jatkui lentoyksiköissä. Tässä muutama lukuisia nousu- ja laskuhaavereita esimerkiksi. Ja tässä menen nopeasti eteenpäin. Tässä mainitaan jo, että huono yhteistoiminta. Omat kentät sumussa, toisaalta kehutaan nyt hyvä valaisu, täydetty pommitus. Turun pommituksessa oli tosi huono sääilma, Turu oli pilvessä, eivät löytäneet Turkua. Ja
pommitettiin Maarianhamina, ei ollut pimitetty. Ensimmäinen pommi, joka putosi Maarianhamiin, se katkaisi sähkölaitoksen pääkaapelin. Eli momentaanisesti Maarianhamina pimeni. Ja Tukholmaa pommitettiin. Siitä ei ole mitään mainintaa sotapäiväkirjoissa. Se on jätetty pois, mutta olen löytänyt kaksi suurkaupunkien ulkopuolella julkaistua rykmentin historiikkia, missä mainitaan se, että oli anteeksi antamaton erehdys pommittaa Ruotsia. Ja marsakka Golovanov lähetti paimenkirjeen, että mikäli kone ei tiedä tarkkaa sijaintia, pommitus kielletään. Sotatoimialueet sijaitsevat kaukana laajan vesialueen ympäröimästä Ruotsista. Ainoastaan käskettyä maalia saa pommittaa. Eli kyllä diplomaattinen varoitus oli mennyt perille. Ja sitten tämä Helsingin viimeinen pommitus, niin kuin sanottuna, se oli voimakkain. Ja silloin kaikki yksiköt pommittivat. Ja edelleen isoja tulipaloja havaittiin tietyissä maalikohteissa. Ja yksi P8 nelimoottorin ammuttiin alas, todennäköisesti saksalainen hävittäjä. Tässä on sen viimeisen pommituksen aikana otettu, siis tällä isolla salamavalolla otettu kuva, missä näkyy selvästi keskikaupungin taloja, kortteleita. Nämä tekstit on asettu suoraan tämän kuvan venäläisestä kuvatekstistä. Ja sitten Länsi-satamasta samankaltainen yökuva. Tässä todetaan se toisaalta yksityiskohtainen kuvatulkinta vaikea. No niin, mä luulen, että en rupea tätä käymään läpi, mutta tässä on mielenkiintoista kritiikkiä, että tässä on uskallettu sotapäiväkirjassa jopa kritisoida sitten ADD:n johtoa. Esimerkiksi tässä tämä viimeinen kohta. ADD:stä puuttuu kokemusten keräämiseen nimettyjä upseereita, eikä yksikö suorita sotakokemusten vaihtotoimintaa. Esikunta ei ole järjestänyt yhtäkään eri yhtymien operaatio-osastojen johtajan yhteiskokousta, eikä koonnut ryhtymien selostuksia. Mielenkiintoinen merkintä sotapäiväkirjaa. No niin, tässä todetaan jo tässä keskellä rautatieaseman valtioneuvoston sotakorkeakoulun presidentti Linnan alueella 11 isoa tulipaloa. Eli selvästi on havaittu nämä Kruununhaan juuri tämän kaupungin osa pommitukset ja palava yliopisto. Mutta kaikki lentäjät, miehet, jotka suorittivat kolme iskua saman yön aikaan, palkittiin kunniamerkillä. Niitä ei ollut kovin monta itse asiassa. Yhteenveto pommituksista, Suomen pakottaminen erillisrauhaan. Tästä Ville jo puhui. Kun Paasikivi ja entinen ulkoministeri Enkel meni Moskovaan, niin minä luulen, että Kollontai on ilmoittanut, että tulevat pyytämään rauhaa. Muuten eivät olisi ottaneet vastaan. Ja sitten Stalin totesi, että ADD ei tähän pysty, vaan pitää olla sitten vähän isompi moukari. Eli käynnistettiin sitten tämän
suurhyökkäykseen, mutta samanaikaisesti käskettiin ADD:tä pommittamaan Viipuria. Ja tämä lentokoneet oli jo nousseet kohti Viipuria, mutta reitillä tuli vastaan ukonilma ja kaatosadetta, ja se peruutettiin. Mutta nyt täytyy vielä todeta saman aikaan, amerikkalaiset suorittivat niin sanottuja sukkulapommituksista Englannista, Italiasta, Ukrainaan ja takaisin. Ja se oli strateginen pommitus. 1000 nelimoottorista lentävää linnoitusta ja 1000 saattohävittäjää. Amerikkalaiset oli kuukausikaupalla siirtäneet pommeja, polttoainetta ja myös teräsmattoja, jotka levitettiin sitten kiitoradiolle nämä pehmeillä Ukrainan pelloille. Ja näinpä opetettiin kirjaimellisesti venäläisille, miten tämä strateginen operaatio pitää suorittaa. Ihan eri tavalla kuin meidän onneksi venäläiset olivat yrittäneet helmikuussa. No, niin kuin te hyvin tiedämme, torjuntataistelun jälkeen Suomi pystyi sopimaan erillisrauhaa, ei mitään antautumiskäskyä. Tähän liittyy mielenkiintoinen asia. Puna-armeija lopetti tulitukseen 4. syyskuuta, suomalaiset vasta seuraavana päivänä. Eräät venäläiset ovat sitä mieltä, että nyt Stalin halusi ensin katsoa, että ovatko suomalaiset nyt rehellisiä, ettei ne taas petä. Ja valvontakomissio saapui Suomeen, totesi, että Helsinki on rauniokaupunki, kuten ADD on ilmoittanut. Ja niinpä ruvettiin sitten epäilemään, että nämä 12. joulukuuta vangittuja lentäjiä ovat pettäneet. Mutta näin ei ollut. Stalin halusi nyt näpäyttää Golovanovi ja valitsi päivän, Suomen itsenäispäivän. Silloin tämä ADD:n erillisasema päättyi. Ja Golovanov on ainoa marsalkka, joka ei ole saanut Neuvostoliiton sankarin arvoa. Ainoa marsalkka, joka muistelmien julkaiseminen estettiin elinaikana. Mutta venäläiset käänsivät tämän propagandavoitoksi, eli väittivät, että eivät ole suorittaneet mitään terroripommituksia RAF:n ja US Air Forcen tapaan. Yksi neuvostoliittolainen kenraali Evesti kävi parikymmentä vuotta Helsingissä esitelmöimässä. Hän oli pommittanut Helsinkiä 5 kertaa, 2+1+2 IL-4 pommikoneilla. Ja hän totesi, pommituksella kansaa ei voi nujertaa. Jos ADD-pommit eivät osuneet, niin kuin te väitätte, sanoi, eikä Suomen ilmatorjuttakaan osunut meidän koneisiin. Meillä on yhteinen syy tyytyväisiin. Ja nyt viimeinen kuva. Palataan tähän päivään. Yläkuva. Tupolev 160, tämä kääntyvä siipinen, joka pommittaa Ukrainaa tämä päivänä. Nimikko Aleksandr Golovanov. Ja alakuvassa on sitten Vasili Rešetnikov. Ja Putin on mannekiinina. No niin, tässä.